Vittu taas ala itkemään. Sä haet vaan huomioon. Sit alat keksiä jotain ongelmia itsellesi. En mä hae täs mitään vitun huomioon! Mä haluisin ne roihan hyvissä väleissä. Mut et sä näköjään siihen pysty. Ihan vaan vinkkinä sulle tulevaisuuden varalle. Sä näet paljon kauniimmat silloin, kun sä hymyilet. Oliko sä lähtö vittu? Onko joku kuviksen työ? Ei, kun mä piirtelen vaan. Okei. No, mä oon menossa illalla golfklubille, että äitis tekee sulle jotain ruokaa. Hei, mä oon menossa tänään suoraan töistä joogaa. Okei. Tilaat jotain kotiin. Kiitti. Katri, tuutko vai et sä tuu? No tullaan. Hyvää työpäivää sulta. Joo, hyvää työpäivää. Musta opiskella ahkerasti. Olette saaneet vähän levättyäkin. Ei saa kattoa vai? Ei, olla vaan ihan normaalisti. Onko se vieläkin kipeä ollut? Tänään aloitetaan epäsäännöllisillä verbeillä. Kirjoitukset alkaa olemaan niin lähellä, että nämä olisi nyt sit hyvä muistaa. Ai niin, niistä mun synttäreistä. Oh my god! Mä sain just viestin, että mut on kutsuttu musiikkivideon kuvauksiin. Hei, tosi hieno juttu. Ja mä saatoin joku sinne messiin. Siis wow! Onneksi sä tubetat. En mä muuten pääsis näin siistäihin juttuihin mukaan. Vilma, tuut sä mukaan? Totta kai mä tuun. Yes. Anteeks, mä oon kans täällä. Mä voin kysyä, säkin pääset. Milloin teillä on ne kuvaukset? Ilta, tunti on alkanut. Joo, anteeks. Pitääks mun siis netistäkin löytyy sit hyviä listoja. Kannattaa sieltä opiskella näitä lisää. Näin! Vie meidät uuteen aamuun! Sinne mennään! Hyvä huomenta, päräyttävä maailma. Miten ootka pysynyt noin järjettömän kauniina? Mikä talo eläis? Linnun radal flippailee, ei voi mitään. Kyl meitsi... Moi. 2 euroa. Älä vittu soita mulle enää. Moikka. Ciao. Eli 8.60. Voisiko sulla näyttää vielä henkilöitä? No jos sä välttämättä haluut. Tätä
Tästä puuttuu vielä 4,75 €. Okei, no mä heivan tän maidon vaikka sit pois. No tästä puuttuu silti vielä 3,55 €. Löytyykö sulta ees niitä henkkareita? No, en mä muista minnekä mä laitoin ne. Et sä ois voinut heittää. Mun henkkarit jäi vittu autoon. Et sä nyt vaan vois myydä näitä mulle? Tai et sä kuin pitkään noikin on joutunut vittu odottaa tossa sun takia? Tai voisit sä vaan hakea ne henkkarit sieltä autosta? Tulla sä vaikka myöhemmin takaisin. Tai voisit sä vaikka suksia vittuun? Broski. Ostitko maito? No, kun meitä hakee sitä maitoa, niin voiko sä heittää nuo roskat samalla? Joo. Mitä? Joo. Lupaatko? Lupa. Maitoa? Joo. Tänään? Joo. Kiitos. Mikä tää on? Ai, se on menossa roskiin. Sellainen lupafrannike. Mikä? Meillä oli eksän kanssa tollaset. Älä lähde. Onks tänään muuten maanantai? Joo. Oliko sun tänään se työkkäriaika? On. Muistasi maito? Joo. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Eli vikku sekka ykkakko ne vi ja ku sekka ykkakko ne vi ku se ykkakko vi ja ku ne se vi Ykkä, sulje tää. Oh, sorry. Mä jätin mun dasakorttiin ja sit mä jätin ton tohon. Jep, dasakortti hiimasta tai jotain. Ja sä et voi ostaa lippua sovelluksella, koska heitit sun kännykän tonne. Jep, just näin. Mut tota joo, mä olin menossa vaan mun broidilla
bileet kolmannen linjalla. Ja sinne dokaan. Maito, onko sä ottanut juoda tänään? No en vitussa. Tää on mun broidille. Tai siis meille molemmille. Aamuks kahvimaitoa, tiiäks? Joo, tiedän. Mutta olisit sä halunnut liittyä meidän seuraan? Meidän maitobileisiin. Meidän maitobileisiin? En mä kyllä kiittää. No, olisit sä halunnut tulla kahville? Huomenna vaikka. Tois maitoakin. Mä joon kauramaitoa. No kyllä se hoituu. Jos sä annat mulle vaikka sun numeron, niin voi soittaa sulle huomenna. Mun broidilla on puhelin. Avena, mun saattaa olla paperi ja kynä. No mulla on tää. Nähdään. Siis, mihin sä menit sieltä? Mä en muista. Mä oltiin, eiks Edward ollut siellä silloin? Taisi olla. Eiks niin? Mun mielestä oli. Jep. Mihin sä hävisit? Veni rakas. Äijää. Nice. Kiitti bros. Ei mitään. Mun piti kysyä sulta yhtä juttua. Kaljaa. En mä sitä tarkoittanut. Mitä sä haluat? Mitä sä teet huomenna? Huomenna mä oon darrassa. Mut mä kelasin kutsua tänne yhden mimmiin. Ja sit mä mietin niin kuin vaatvoisiksi. Lähtee pois mun omasta kotouta. Et sä voit jäädä tänne rakastelemaan jonkun tytön kanssa. Totta kai. Kiitti. Muuten sun toinen mimmi on täällä. No moi Aaron. Miks vitussa sä et oo vastannut mulle puhelimeen? Vieläkö sä olet hereillä? Eikö sun pitäisi keskittyä opintoihin? Sulla on koeviikko pari viikon päästä. Joo. No, hyvää yötä. Öitä. Marissa, voitko sä lähteä menee? Mitä sä edes teet täällä? Anteeks! Sulla ei ole mitään asiaa tänne. Mä oon tehnyt sen sulle monta kertaa selväksi. Toi on kuin muijan numero! On. Hei, mä tulin tänne, kun mä oon vähän kelannut meitä ja... ja mä oon valmis antaan kaiken anteeksi, jos sä vaan pyydät! Mä oon pyytänyt sulta anteeksi monta kertaa. Se ei muuta mitään. Voitko sä lähteä meneen täältä ja jättää mut rauhaa? Tai mitä? Lyöt sä mua? Painun vittuun täältä. Lähde menee! Mikä tää juttu on? Mä en ymmärrä, miten näitä Jukan vaatteitakin voi olla aina ympäri taloa. Tuleeko sulta jotain pyykkiä? Ei oikeastaan. Siivoja hommiahan nääkin olis, mutta... no, se on kuulemma taas kipeä. Mut mun taakaan nyt tekee lähtöä. No, mutta ehditsä syömään mitään? No, voi syödä vaikka taamena. No, hyvää koulupäivää sit. Kiitti. Thank you.
Hei. Bileet loppu jo. Hei, no niin. Huomenta. Huomenta. Mihinkä sä haluat, mä lähden menettämään? Mun tarvitsee sekä lainaa sun luuri. Luuri? Taasko sä oot hävittänyt sun puhelimia? Joo. Oi veli rakas. Mulla on yksi varapuhelin tuolla ylälipastossa. Mä otan sen myöhemmin. Okay. Kiitti. Ja sun mimmi ei ollut kauhean iloinen eilen. Miksi sä päästit sen tänne? Sä antoi mun ymmärtää, että olette yhdessä. Se on yksi sekopää. Oliks toi se muija? Perska? Moi. Ka vittu sä oot? Aaron. Onks tää sun numero? Mistä vitusta sä oot saanut mun numero? Sori, tässä kävi varmaan joku pikku väärinkäsitys. No ei vitun hintti. Sä antoi mulle väärän numero. Halo? Joo. Ai nyt heti vai? Okei, okay, joo. Näitä punaisia liinoja käytät sit vaan vessapönttöihin. Mä näytän kohta, miten ne pestään. Hei, puhelinta ei saa käyttää työajalla. Kylmää kerran, kun liikkasalissa oli just joku hemmetin jumppa menossa, enkä päässyt sinne luuttuamaan, niin katsoi hauskoja videoita kännykästä. Mut joo, sit nää siniset liinat, nää on muihin pintoihin. Etkä helvetti sekoita näitä kahta, tai kohta koko koulu on yrjötaumissa. Hmm. Oot sä mopannut koskaan? Joo, kyllä mä kai. Joo, no sitten näitä rättejä käytetään siihen, ja tätä pesuainetta et löytää siitä litratolkulla. Tajuut sä? Joo. Hyvä. Pomo ei niinise, että tää on joku savuton työpaikka. Mut eihän perkele kukaan kestä 8 tuntia, mä röökin. Poltat sä? Mä kyllä. No, mä lähden joka tapauksessa röökille. Tuolla karhupuistossa yhden kiven takana on sellainen paikka, mihin kukaan ei näe.
Sitten kun lähdet ulos, laitat oma takin siivousvaatteiden päälle, niin et välttämättä jää kiinni. Joo. Kerran kun oli helvetin kuuma, joku 30 astetta saatana. Enkä laittanut takkiin päälle, kun lähdin röökille. Niin eiks joku itse ja muita ylempää pitävä opettaja oli inisemässä siitä, ettei täällä saa polttaa. Mm. Ihme porukkaa. Moi. Tsau. Säkin tää. Joo, mä käyn tätä koulua. Sä et sit koskaan soittanut mulle. Sanoit mulle väärän numeron. Häh? Enhän antanut. Oi paska. Mä kävin suihkussa se kädessä ja se varmaan siitä hahdistui siitä jotenkin. Mä soitin sit siihen ja sieltä vastasi joku pena. Ja se haukkui mua hintiksi. No anyways, mä ostin sulle kauramaitoakin. Hei, mut ilta on tuolla. No mut me mennään nyt. Mulla on ruotsin tunti. Se muutenkin puhuu joku siivoja. Mut hei, mä pidän lauantain mun 18-vuotias synttärit. Tuu sinne. Äläkä mene tänkaan suihkuun. En todellakaan. Mitä? Mistä tunnet sen? Kenet? No sen siivoojan. Anna säkin nyt jaksaa. En mä tunne sitä. Hei, älä välitä Isabellasta. Se voi kuulostaa vähän ilkeältä, mutta se on vaan suora puheena. Mm. Kyllä sä sen tiedät. No Isabella on Isabella. Mä muuten kutsuin sen siivoojan mun synttäreille. Ai jaa, no niin, isot bileet. Ajattelit sä kutsua koko koulun henkilökunnan paikalle? No hei hei. Se oli vitsi. Sitä paitsi, mä odotan tosi innolla sen tapaamista. Se oli aika sepä. Mulla olisi sulle etukäteis synttärilahja. Mä en malttanut ottaa sunnuntaihin. Avaaks mitä nyt? Äiti on kerrankin pikkasen etuajassa. Sunnuntaina saat sitten vielä varsinaiset lahjat meiltä molemmilta. Okei. Okay. Monelta sun vieraat tulee huomenna? 6:00. Mä ajattelin, että sä voisit laittaa tän huomenna. Mm. Mitä sä tykkäät? On tosi nätti. No mut sovita sitä. Eikö mä leivon nyt? Mä haluaisin nähdä. Mä liikun. No, mitäs me Jukka sit tehtäis huomenna? Jaa, olisiko ajatuksia? Mennään Lamisoniin syömään 4 tähden illallinen. Okei. Okay. No mut ketäs ne 2 muuta tähteä on? Ainoa sama. Mut mehän voitais sen jälkeen mennä kans lasilliselle, vaikka Clarionin näköllä ravintolaa. Työkaverit on kehunut sitä. Saiskohan sieltä vielä huoneen varattua? Aivan. Monta vierasta sulle tulee? Joku 10. Vaan 10? Niin. No, entä se Alex? Mitä siitä? No, tuleeko se? Ei. Se Alex oli kyllä tosi kiva. Niin, Alex on ihana. Ja niin hauska. Silloin kun mä olin nuori, niin mun järjestämien juhli halusi aina ihan kaikki. Kaikki kutsumattomatkin. Sillä tavalla me sun isäs kanssa ollaan tavattu. Ai että, mä muistan sen sun Leviksen parkkutakin, joka sulla oli päällä, kun sä tulit kuokkimaan. Se rotsi on varmaan vieläkin jossain porokonin vintillä. Joo, ne bileet on peruttu. Mitä?
on. Mä oon pahoillani, että sun juhla peruuntuu. Mennään huomenna vaikka yhdessä syömään jonnekin. Mun pitäis päästä vielä pesemään hampaa. Joo, ihan kohta. Jasir, hei. No? Kuinka vanhalta mä näytän sun mielestä? Ehkä joku 14-vuotiaalta. Minne sä oot menossa noin laittautuneena? Yhden Mimmin synttäreille. Se täyttää 18. Okei. Okay. Okei. Okay. Vaihda ehkä toi paita, bro. Okei. Okay. Vai Mimmin syttäreillä? Joo. Ja. Mitä sä viet lahjaksille? Toi on hyvä kysymys. Toi on helvetin hyvä kysymys. Onks meillä jossain sitä punaista nauhaa? Mitä helvetin nauhaa? Siitä, mitä laitetaan jouluna nää kaikkiin paketteihin. No en minä tiedä. Aa, kato sieltä sängyn alta laatikon. Aa, joo, joo. Valmistaudutaan kuvaukseen. Kamera. Et ole. Poikki. Moi, Katja Reponen. Moi, Ilta. Mitäs sä täällä? Tulin avustaa. Aha. Isabellan kautta. Kyllä. Mikä sun nimi oli? Sitten aika paljon myöhässä. Ilta Leponiemi. Joo, mä oon siis tosi pahalla, niin mä en meinaa löydä. Ei sun nimeä löydy täältä. Mitä? Tiedätkö, ei tänne kukaan vaan voi tulla. Sun täytyy ilmoittautua etukäteen. Niin, mutta mulle sanottiin, että onnistuu. Tai et... Mä en tosi pahoillani. Tää on sit varmaan joku väärinkäsitys. En oo ihan pakko jatkaa kuvauksia. Sä oisit varmaan ite. Mut siis enää mä nyt... Alkupaikat!
Ilta, kuka siellä on? Moi. Moi. Mitäs täältä? Hyvää syntymäpäivää. Sä oot pöytävaras kuuden. Oh, moi. Moi. Mitäs sä, Aaron, teet elämälläs? Mä teen vähän kaikenlaista. Aaron on siis mun kanssa samassa koulussa. Ai, Kalli on lukiossa vai? Aha. Äiti. Mitä? Hienoa, että hän on päässyt hyvään kouluun. Ei ollut varmaan helppoa. Äiti. Jep, ei ollut helppoa. Minkä ikäinen sä, Aaron, oot? 17. 17-vuotias. Ja tuot meidän tyttärelle 18-vuotias syntymäpäivällä ajaksen raakaa viinaa. Mä oon tosi pahoillani siitä. Mä luulin, että... Siis mun syy. Mä unohdin ilmoittaa Aaronille, että ne bileet oli peruttu. Jaa. No, mitäs suunnitelmia sulla Aaron on lukion jälkeen? Niin. Mä oon miettinyt, tai en oo päättänyt vielä. Jaa. Ilta-aikaa mennä lääkikseen. Okei. Mä en tiedä vielä. Miten niin et tiedä vielä? Sähän kirjoitat varmasti 6L paperit ja pääset niillä suoraan lääkikseen. Eihän turha puhua mistään välivuosista, maailmankiertelystä, itsensä etsimisestä. Aivan yhtä tyhjän kanssa. Parempi mennä suoraan opiskelemaan, hankkia kunnon ammattia ja menestyä. Mä olen itse asiassa ihan samaa mieltä tässä asiassa. Vastaa toki, jos on kovinkin tärkeää. Anteeksi, mä unohdin laittaa tänään äänettömälle. Sattuuhan sitä paremmissakin piireissä. Ihan oikeesti! Mä en jaksa tällaista feikkaamista enää! Aaron, sun ei tarvitse pyytää anteeksi sun puhelin sulta. Ja mä en oo menossa lääkikseen. En lukion jälkeen, enkä koskaan! Mitä ihmettä? Aaron, tuu. Nyt lähdetään menettämään. Mihin sä valit? Tuuko sulle kuulua? Ilta! Tuu! Nyt tuu takaisin sieltä! Kiitos. Mä oon pahoillani. Oletteko jo päättäneet, mitä otatte pääruoksi? Miksi sä toit mut tänne? Tänne mä tuun aina ajattelemaan. Ai sä ihan ajattelet joskus? Totta kai mä ajattelen. Pizzaa, bissee, pilveä, kaikkea sellaista. Poltaksä? Ai mä? Niin. En. Haittaaks jos mä poltan? Ei haittaa, polta vaan. Oletko sä varma, että sä et ois halunnut? No voin mä kokeilla. Ihan hirveän makusta. Sä taidat olla ensikertalainen. No joo.
Mikset sä muuten käy kouluun? Mä vähän niinku lopetin sen. Ja päätit tulla meidän koulussa siivoojaksi vai? Joo, ja tänään oli mun pikatyöpäivä. Mietitkö sä koskaan sun hautajaisia silleen, että sä olisit niinku kärpänen katossa ja näkisit, että ketkä kaikki suree sua ja ketkä ei? No en mä nyt sitä koskaan ole miettinyt. Mut jos mä delaisin, niin mun adoptiovanhemmat ainakin varmaan tulis sinne. Ja no, ainakin mun broidi salee itkis. Asut on adoptoitu. Joskus ihan pienenä vai? Joo. Miten sun hautajaiset? No mun ystävä. Tai kaveri. Leo. Niin se varmaan kyllä itkisi ihan sikana. Se on ihan superherkkä. Sehän itkee, jos me katsotaan jotain elokuvaa, vaikka se olisi joku komedia. Ja sit Isabella. No se varmaan ottaa siellä jotain videoa. Jos se jaksaisi tulla paikalle. Video? Niin, se on siis vloggaaja. Ja vähän rasittava sellainen. Shit. Mä en kyllä ainakaan haluaisi näkyä siinä videossa. Mä itkisin silleen, että mun alla olisi joku lammikko. Vähän niin kuin kaikissa piirretyissä. Ai sä tulisit mun hautajaisiin vai? Totta kai. Sun porukat kutsuis mut varmaan ensimmäisenä. Mun porukat kyllä varmaan itkis. Mut varmaan vaan sen takia, että niiden ainut lapsi ei toteuttaiskaan niiden unelmia tai menestyis. No mut mistä sit unelmoit? Et varmaan ainakaan lääkiksestä. No en. En mä tiedä. Mä haluaisin tehdä jotain luovaa. Ehkä. Mä en ole vaan koskaan uskaltanut kertoa sitä niille. Tänään sä ainakin sanoit. Ihan kunnolla. Olisit sä voinut ehkä paremminkin sen sanoa, mut. No joo. Mä vaan jotenkin riitän niille. Ne yritti kauan saada mulle pikkuveliä tai pikkusiskoa, mut. Se ei vaan onnistunut. Ja en mä tiedä. Musta tuntuu jotenkin pahalta pettää ne. Koska mä oon kuitenkin niiden ainut lapsi. Mä en nyt toivo. Mut hei, meillä on vaan yksi elämä. Ja olisi ihan vitun idioottimaista elää sen jonkun toisen unelmien mukaan. Toi on kyllä totta. Paljonkohan kello? Mun pitää varmaan alkaa tästä lähteä. Porukatkin varmaan aika huolissaan jo. Nähdäänkö me vielä? Ehkä. Ehkä. Ihanammin päivä enää alkaa. Onko ihanampaa aamua kuin päivä? Ei paha heilo. Jos toi siivoushomma ei toimi, sut aina aloittaa muusikoura. Voi vittu. Mitä? Ootko saanut ylennyksen? Kenet sun pitää ottaa pois? Sulla on mälliä tossa. Hei,
siivojan duuni on myös tärkeää. Jos kaikkea ne dissaa, niin... Ai joo. Kyllä mä oon ylpeä susta. Sun porukatkin olis. Mitä siellä on muuten mennyt? Mä lopetin. Tiedätkö, sä voit laittaa sen palkan sit suoraan mun tilillekin? Kummasti oli hävinnyt kaikki alkoholi, eli kun sä lähdit dokaan. Joo, joo, ihan sama. Ihan sama? Se ei oo ihan sama. Äijä, sä olit pölynyt multa massia. Sorry. Tiedät sä... Sä saat anteeksi. Mut sä voisit pikkuhiljaa skarpata. Sä oot asunut täällä siitä asti, kun sä olit potkut koulusta. Porukat sanoi, että sä et oo vastannut niiden viesteihinkään. Siis sä tarkoitat sun porukaita? Kyllä on sunkin panemat. Sä tarkoitat siis niitä vanhempia, jotka heitti mut pois himasta heti, kun oli vähänkin vaikeampaa. Se kyllä sä tiedät, ne välittää susta. Niillä on aika helvetin outo tapa osoittaa se. Säkin voisit vähän kelaa. Sä hiisaat ja dokaat ihan yhtä paljon kuin mäkin. Etkö sä käy missään duunissa käy? Ai niin, onhan sulla se sun vitun bändi, joka ei edes menestä. Joo, sä voisit näyttää vähän kiitollisuutta. Mä ruokin ja majoitan sut täällä. Ja mitä, sulla on ollut rankka lapsuus, sä luulet, sä oot perseellä, mitä sä haluat. Haista vittu! Haista vittu ite! Sä pilasit tän päivä. Pilasit se ihan ite. Kiitti. Onko sun porukat vielä himassa? No varmaan töissä. No aika harvoin kotona. Miten sun synttäripäivä on sujunut? Ihan hyvin. Mä käyn vaihtaa vaatteet. Okei. Okay.
en olisi halunnut, että sä näet sitä. Miksi? No siis mun eksä. Alex. Se lähti vaan meneen, kun mä olin sille kuulma liian raskasta seuraa. Etteikö mä en ole menossa minnekään? Mä yritän sanoa sille jotain, niin se... No, mutta ei se nyt taata sova. Niin. Ai, meillä on vieraita. Joo, mä oltiin just lähdössä. No, vieras saakin lähteä. Mutta meillä olisi vähän puhuttavaa. Toi, hei, Ilta, mitkä on? Moikka, Iskä. Ei, kun hei. Et moikka, mene nyt mihinkään. Lopeta, moikka. Totta. Sua silmiin toivon. Et hymyn vastaan saan. Koskaan en ikinä ole nähnyt kenenkään kantavan kauniimmin kehoaan. Loistavan ujona tahtomattaan. Hymy huulisi ajatukseni katoaa. Ja jonain päivänä sumu hälvenee, haluun sut ottaa. Syleilyyni sä tyynenä laskeudut niin lämpimään. Puna poskille hiipii, kuka sanoo? Me sanat ensin. Meidän ei ole pakko tehdä mitään, jos et sä haluu. Kyllä mä haluun, mut mä en oo... Mä en oo vaikin. Miten sun eksä? No en tehty mitään. Oot sä varma, et sä haluut? Halunnut puhua. Mistä? No siitä, mitä kävi teille, tai se, mitä menee. En. Mä vaan selailin netistä jotain. Ei se tarkoita mitään. Mut sanoit mulle, että sä et ois halunnut, että mä näen sit. Niin, koska ihmiset vetää kauheat johtopäätöksiä heti kaikesta. Esimerkiksi, jos mä vaikka vastaan johonkin viestiin, niin mä oon vetämässä ranteet auki. Tai jos mä en naura jollekin typerälle jutulle, niin mä oon masentunut. Mulla on kaikki ihan hyvin. Okei. Mut jos sä joskus haluat puhua jollekin, niin mulle voi aina puhua. Joo, kyllä mä tiedän. Onko sulla kylmä? Nää meille. On sulla kaikki ok?
Joo. Voisin tänään laittaa sulle jonkun aika hyvän illallisen. Mitäs se mahtaisi sisältää? Ainakin. No mitä nyt? Voinhan mä olla nyt himaa. Soita mun broidille ja kysy, missä menen. Joo. Moi. Mä unohdin taas avaimet himaa. Moi, mä oon Tunno Pehäkäin ja Serenmies. Haluatko sulla mukaan vai venäjäksi tässä? Mä käyn nopein vessassa, mut kyllä mä haluan nähdä sen väliin. Jes. Mä käyn ehtiin Jeseri sillä väliin. Joo. Mitä sä teet? Älä vittu koske mun enää ikinä! Mitäs nyt sitten, kun Joona ja Emilia puhuu, että he saattaisi kutsua heidän mökilleen? Onko siinä nyt joku päällekkäisyyden vaara? No kyllä me menemme mieluummin kuitenkin sinne meidän mökille. Eikö se 10 € ollut? Joo. Joo, mulla on tasaraha just tässä. Näin. Jep. No niin. Hei, kiitti paljon tästä. Kiitos. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Aika. Joo, en mä edes muista. Se on joku perus. Tosen varmaan. No, jos et sä.
sua? Kuka se täältä löytikään? Kuka se täältä löytikään? Ai mitä vittua me halutaan? Mitä vittua sä haluat poikaystävästä? Vittu Emma, toi oli viimeinen tekos! Tiedätkö mitä nyt teille pikkulukkille käy, jotka koskee muiden miehiin? Niko vaan pitun Emma! Opitko vittu läksys, hä? Toivottavasti sä meet ja kuolet. Vitun ämmä! Brouskio, otat kahvia? Muuten, miten me tehdään tämän kaurajuoman kanssa? Meinaanko syödä tätä vai heti, kun tämä menee? Ihan sama. Siitä. Mikä sua vaivaa, hei? Come on! Onks nyt tyytyväinen? En oo. Tsekka. Soita sille Mimmille. Ihan sama, mitä sä oot tehnyt sille. En mä oon tehnyt mitään. Okei, okay, soita sille. Luuleks, että mä en ois soittanut sille joku 100 kertaa? Että nyt 10 tekstiviestiä, kun vielä tässä vitun paskaluurissa ois WhatsAppiin. Okei, okay, mä en tiedä, mitä sä oot tehnyt sille. Mut en mä tiedä, jos meet töihin, sä saat fyrkkaa. Sit kun sulla on fyrkkaa, sä voit ostaa sille champagnea, sä voit ostaa Rivieralle. Totta! Vittu sä oot fiksu! Mä rakastan sua, veli. Mäkin sua. Moi. Mä tulisin takaisin töihin. No, ehkä kaikki ansaitsee toisen mahdollisuuden. Mut sellaista mä en oo saanut tässä elämässä. Mutta tällä kertaa sä et tuu pettyä. Mä en voi luvata sulle duunia. Sun täytyy mennä sen takakereen pomon juttu sille ja anella siltä, et pääset takas. Mut mä menen nyt röökille. Totta kai. Mä voin jatkaa loppuun. Hei. Missä iltaa? Ilma tuu! Sori. Moi! Ja Silta? En mä tiedä. Ei se ole ollut tanssitunneilla tai koulussa vähän aikaa. Oikeasti? Mä ajattelin, että sä tietäisit siitä jotain.
Ja hei, mä en silleen halua tungetella. Ja mä en tiedä, mitä tein välillä on, mut musta tuntuu, että Ilta ei tarvisi tällä hetkellä mitään ylimääräistä. Susta tuntuu. Tää kaikki on yksi vitun iso väärinkäsitys. Hei, musta tuntuu, että sun ei nyt kannattaisi alkaa tässä. Vittu, Ilta ei vastaa mulle puhelimeen, enkä mä pääse sen luokse himaa. Se on ehkä hyvä, että sä et pääse sen luokse tällä hetkellä. Ehkä sun pitäisi vähän rauhoittua. Vittu, ootko sä nähnyt sitä? Ei se vastaa mullekaan puhelimeen. Siellä on varmaan joku influenssa tai jotain. Vittu, influenssa? Ootko sä vittu nähnyt sitä? Sulla on varmaan vähän jotain vihahallintaongelmia. Voitko vittu vastata mun kysymykseen? No en oo käynyt katsomassa. Kyllä hyviä kavereita silläkin. Ilta on vittu masentunut ja ketään teistä ei vittu edes kiinnosta. Miten niin masentunut? Eihän Ilta, tai siis... Iltahan on tosi hyvän tuulinen ja silleen ei se oo mulle koskaan puhunut mitään tollasta. Ei se kai teille puhu, kun te ette vittu kuuntele. Tänne tulee. Ihana tuoksu. Ai, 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 ai. Kuulta, ootko me vieläkin kotivaatteissa? Mitäs koulussa meni? Mä en ollut tänään koulussa. Ai mitä? Laita nyt jotakin meikkiä tohon sun silmääs. Miks et sä ollut koulussa? Ootko sä kipeä? Sitä ei koskaan tiedä, kuka tulee käymään. Naapurin Jarkko ja Miiakin, ne tulee aina ihan yllättäen. Mm-hmm. Sen takia mä leivon niitä kakkuja sinne pakkaseen, ettei kukaan vaan luule, että meillä ei ole mitään tarjottavaa. Niin kuin viime kerrallakin. Muistatko, Jukka? Joo, muistan. Ne tuli tänne yllättäen joidenkin viinien ja juustojen kanssa. Meillä ei just silloin ollut käynyt siivoja täällä ollenkaan. Se oli taas flunssassa. Hitto, että mua hävetti. Mut Ilta, sä voit laittaa vaikka täältä meikkipussista peitevoidet tohon sun silmääsi. Äkkiä lähtee huut leviää, jos joku näkee sut tollasena. Kyllä vähän ihmettelen, että kuinka sä noin vaan kävelit jotain tolppaa päin. Tulee vähän yks kundi mieleen. Iskä lopeta. Mitä? Onhan se nyt päivänselvä asia, että se imehäirikkö ei ole sun arvoisessa. Ota salaattia. Pinto. Mut miksi et sä ollut siellä koulussa? Vai tän silmän takia vai? Ootko sä kipuun? Mm. No kun musta tuntuu, että mä oon. Älä vaan sano. Sano mitä? Että sä oot paksuna sille juipille. No en ole. No hyvä. Ei muuten, mutta kun elämä voi mennä ihan pilalle, jos alkaa tekemään lapsia liian nuorena. Niin kuin teidän elämä meni pilalle. Mitä? Mä oon masentunut. No voi kultaa. No, on mäkin nyt vähän masentunut. Niin. Kaikilla meillä nyt on vähän kevätmasennusta. Mitä ei oo mitään kevätmasennusta. No mut ainakaan sä et oo raskaana, eikö kaikki on ihan hyvin? Voi kultaa. Hei, äläs nyt. Hei, oikeesti. Kyllä me keksitään jotain. Kyllä se siitä. Palkataan sulle vaikka Suomen paras terapeutti. Hei. Portioksetiinilla onkin saatu viime aikoina tosi hyviä tuloksia masennuksen hoidossa. Vai mitä, Jukka? Joo, joo. Eikä? Kyllä, kyllä. Hei. Nyt on vaan tärkeintä, että tämä pysyy meidän välisenä, eikä vuoda mihinkään. Vuoda mihinkään? Ei helvetti. Uskotte oikeasti mun vanhemmat? Helvetti, sieltäkin nyt tulee. Mitä mäkin nyt vielä? Mä menen kattomaan. Perkele, jos siellä on joku Miia ja Jarkko taas sitten saatana viiniensä kanssa. Näytä nyt, mä nyt laitan. Sun näkyy toi ihan selvästi. Sama! Hei, nyt oikein. Kesti Ilta. On kyllä vähän huono hetki, mutta... Laita noin hiukset, pari hiukset. No moi, Vilma. Moi. Bro,
Ruski. Oppa. Meikä lähtee tosta noin treeneihin. Samalla on verkossa. Joo. Nähdään. Joo. Tsemppi. Mitä sulla on käynyt? Sun tyttöystävä. Ei jumalauta. Vittu mä tapaan sen! Se ei oo mikään vitun tyttöystävä, mä oon sanonut sille! Mä oon pahoillani. Okei. Okay. Kyllä mä uskon sen. Uskotko? Vilma kävi tänään mun luona ja me juteltiin. Mä tajusin, että sä oikeesti välität musta. Mä en susta enemmän kuin mistään muusta. Anteeks, kun mä oon näin hankala. Mä oikeesti voin enää mennä kotiinkaan. Sä voit jäädä tänne. Sä oot ihana. Onks sulla nälkä? Älä naura mulle. Mä nauraa. Sä oot kaunis. Voisin käydä tekemään sulle jotain tosi hyvää aamupalaa. Pekonia ja kananmunaa. Ai niin, shit, sä et saa kumpaakaan. No mä käyn tekemään sulle jonkun superhyvän smoothien ja sitten mä hakan sulle kaupasta maidottomia croissantteja. Kuulostaa just täydelliseltä aamupalalta. Ja kahvia ja kaurajuomaa. Sä oot ihana. Mulla alkaisi ehkä vähän olla jo nälkä. Ai vähän? Niin. No mä lähden sit kauppaan. Joo. Onko koltanas? Mitä sä tuijotat mua? Mä oon onnellinen, että sä oot siinä. No niin, meihän nyt sinne kauppaan. Mukavaa päivän jatkoa. Kiitos samoin.
Moi kulta. Häh? Mikä nyt on? Mikä toi on? Kerro sä mulle. Ei ihme, että et oo halunnut sanoa, miksi sä oot koulussa. Tää näyttää oikeesti paljon pahemmalta, mitä se on ollut. Marissa. Kuka on Marissa? Mun eksä. Sun eksä? Sä oot halunnut vittu sun tyttöystävän! Sä et tiedä, montako kertaa se on käynyt muhun käsiksi. Se muija on oikeesti ihan vitun psyko. Sitä paitsi se ei oo mene niinku tässä lukee. Mä pystyn tähän. Sä et pysty mihinkään. Sä oot hakannut vittu naisen. Sä kuulut vankilaan! Luuleeko sä, että mä en oo saanut kärsiä tästä jo ihan tarpeeksi? Niin, koska sä oot kärsinyt ja sulla on vähän vaikeeta. Ja sä voit tehdä muille mitä tahansa. Kasva vittu aikuiseksi. Kasva vittu aikuiseksi. Sä et voi todellakaan elää miten sattuu ja olla silleen, että tää kaikki on jotenkin hyväksyttävää, koska sulla on ollut vaikeeta. Arva, onks mulla vittu ollut vaikeeta? Ai sulla on ollut vaikeeta. Sä oot saanut aina kaiken, mitä sä oot halunnut. Sit sä masennat varmaan sen takia, että sulla on elämässä vaan kaikki liian hyvin. Anteeks, mitä? Sun elämän pahin asia on se, että sun vanhemmat haluu, että sä pääset vittu lääkikseen. Sulla on vanhemmat, jotka välittää susta. Välittää musta? Joo, vittu välittää musta ihan vitun hirveästi, joo. Sä oot hyvässä koulussa, sulla on mahdollisuuksia mennä vaikka mihin. Tiedätkö, kun mun porukat ei halua musta mitään muuta, kuin että mä teen asiat niin kuin ne haluaa. Ja toi on aivan vitun kohtuutonta, että sä sanot mulle, että mä masennuin sen takia, että mulla menee asiat liian hyvin. Tiedätkö, sä et tiedä musta mitään? Mut sun biologiset vanhemmat on ollut varmaan jotain vitun narkkareita, joihin sä et ollut pitää yhteyttä. Ja koska ne on ollut sulle pienenä perseestä ja hylännyt sut, sä voit hakata naisia. Mun vanhemmat pelas auto-onnettomuudessa. Ja joo, sä oot ihan oikeassa. Kyllä niille arkena brenkku maistu. Ja joskus viikonloppuisin ne saat tykittää suoraan suoneenkin. Mun fai hakkas mut ekan kerran, kun mä olin alle kouluikäinen. Niin kuin mä sanoin, niin se ei oikeuta mitään. Tää homma ei oo mennyt niin kuin tää luki tässä. Marissa hakkas mua vittu joka toinen päivä. Ja sit mulla meni kerran hermot ja mä löin takasin. Sattu olemaan koulussa. Ja mä sain sieltä potkut. Marissa sit tehtiin uhri. Koska niin tää vitun yhteiskunta ajattelee. Sinne ei mitään väärää, jos nainen hakkaa miestä. Mä oon oikeesti tosi pahoillani. Sä et voinut tietää. Mäkin oon pahoillani. Ja mä en nyt vaan pysty tähän. Ja mitä sä tarkoitat? Kauhean riita. Mä sanoin sillä asioita, mitä mä en todellakaan tarkoita. Kyllä sekin sanoi mulle, mutta se lähti menee. No. Näitä tapahtuu. Eikö
Kyllä kaikki järjestyy. Mä rakastan sitä oikeasti. Sun pitää pyytää siltä anteeksi. Vitu pentu. Sori. Mä oon käyttäytynyt tosi huonosti sua kohtaan. Niin sä oot. Mikä sä sitten tulit? Moi Aaron. Sori, mä oon vähän kännissä. Tämmönen tuli just baarista. Mut mä halusin jutella. Tai mä halusin nähdä. On ihan tosi paska olo, enkä mä tiedä, mitä mun pitäisi tehdä tai minne mun pitäisi mennä. Mä halusin nähdä sua, niin voitaisko me please nähdä jossain? Anteeksi, mitä mä sanoin sulle silloin, Aaron. Maksu 2 kuukauden vuokrat. Aaron, sä oot vahva. Muista se. Thank you.
jonain päivänä tuuli vie pilvet. Ja aurinko tulee esiin. Jonain päivänä suru on kevyempi kanta. Aaron.